Valttikorttiin luontainen viihdytystaito, hyvä esiintymään tunneskala aito. Ideoita piisaa kysees niisas, vangitsee katsojan, olet viisas. Äiti, mistä mä teen videon? Pikkuorava, puhuu lisää hauskuutta. Huumori, hallus, editointi, taikuta, otsasta saa mainostaulun. Napanöistästä voi kirjoittaa laulun. Hura, monivuotinen. Vuoden vaikuttaja otsakaiden on en. Anna vaan vähän näyttö kerto ees. Nyt kun sulla on häkki ees. Jengi rakastaa videoit, filmei. Et sä pärjää niin kuin Levi ilman ilmeet. Sen on todistanut sä ja moni muukin. Se on nykyaika ja nyt sulen suuni. Mä